Tervetuloa taas mukaan meidän syventävään tarkastelun. Tämä on nyt 8. jakso tässä sosiaalilääketieteen sarjassa. Ja tänään tartutaan tosi tärkeään aiheeseen, eli Kelan sairausvakuutukseen. Tämä on semmoinen juttu, mikä on hyvä ymmärtää, olitpa sit opiskelija tai ihan muuten vaan selvittelemässä omia juttuja terveydenhuollon parissa. Käydään siis läpi, ketkä kuuluu tähän vakuutukseen, miten se pelaa ja mitä hyötyä siitä on, kun tauti iskee. Lähdetäänpä purkamaan. No niin, aloitetaan ihan siitä, että kuka tähän Kelan sairausvakuutukseen Suomessa on oikeutettu? Joo, no siis lähtökohtahan on se, että käytännössä kaikki Suomessa vakinaisesti asuvat kuuluu sen piiriin. Mitä se vakinaisesti asuminen sitten tarkoittaa käytännössä? Se tarkoittaa, että sulla on täällä se ihan oikea koti ja sä pääasiassa oleskelet täällä Suomessa. Eli semmoinen ihan lyhyt väliaikainen oleskelu ei yleensä riitä. Selvä. Entäs jos tulee vaikka töihin ulkomailta tai perustaa yrityksen? Hyvä pointti. Joo, eli myös Suomessa työtä tekevät, siis työntekijät ja yrittäjät, kuuluu yleensä vakuutuksen piiriin. Ja se alkaa heti siitä, kun työskentely tai yritystoiminta alkaa. Mutta siinä on ehtona, että sen toiminnan pitää kestää vähintään 4 kuukautta. Ja tiettyjen työskentelyehtojen, niin kuin vähimmäispalkan, pitää täyttyä. Okei, 4 kuukautta. Joo, se varmistaa, ettei ihan lyhyimmät pätköt kuulu. Ja tosi tärkeää on muistaa, että jotta sä voit saada korvauksia, sun täytyy kuulla tähän Kelan sairausvakuutukseen. Selvä juttu. No miten tämän kuulumisen voisit todistaa? Ihan käytännössä, jos menee vaikka lääkäriin. No, siinä kohtaa se Kela-kortti astuu kuvaan. Se on se konkreettinen todiste siitä, että sä oot oikeutettu niihin etuuksiin. Joo, se sininen kortti. Juuri se. Kun sä näytät sen kortin vaikka lääkäriasemalla tai apteekissa, niin sä saat sen suorakorvauksen. Eli maksat vaan sen omavastuun tietyistä palveluista ja lääkkeistä. Jos korttia ei ole mukana, niin sit joutuu yleensä maksaa ensin koko summan ja hakemaan korvausta Kelasta jälkikäteen. Okei, eli kortti on aika kätevä. Mennään sitten siihen, mitä tämä vakuutus ihan konkreettisesti korvaa. Mitä kuluja sillä saa katettua? Tämä on varmaan se, mikä eniten kiinnostaa. Aivan. No ihan ensimmäinen juttu ja perusedellytys on aina se hoidon tarpeellisuus. Eli sen pitää johtua sairaudesta tai vammasta tai raskaudesta tai synnytyksestä. Eli ei mitään kauneusleikkauksia huvin vuoksi. Juuri niin. Kela ei korvaa sellaisia toimenpiteitä, jotka on tehty pelkästään esteettisistä syistä. Loogista. No mitä eri korvauksia sieltä sit voi saada? Niitä on itse asiassa aika monta. Ja ne muodostaa aika hyvän turvaverkon. Yksi tärkeimmistä on ansion menetyksen korvaaminen. Eli jos sairaus vie työkyvyn, sitä varten maksetaan sairauspäivärahaa tai osasairauspäivärahaa. Joo, se auttaa just siinä arjessa pärjäämiseen. Kyllä, se turvaa sitä toimeentuloa silloin, kun ei pysty tekemään töitä. Tämä on varmasti monelle tuttu. Entäs ne varsinaiset hoitokulut? Lääkärit ja muut. Joo. Kela korvaa osan myös niistä. Ensinnäkin se korvaa osan yksityisen lääkärin palkkioista ja myös niistä tutkimuksista ja hoidoista, mitä lääkäri määrää. Eli yksityisellä puolella? Nimenomaan yksityisellä. Julkisellahan sä maksat sen asiakasmaksun, mutta yksityisellä tämä Kela-korvaus pienentää sitä summaa, minkä joudut itse maksamaan. Ja toiseksi ihan samalla tavalla korvataan osa yksityisen hammaslääkärin ja suuhygienistin palkkioista ja niistä hammaslääkärin määräämistä tutkimuksista. Ne on monelle iso menoerä. Kyllä. Lääkkeestä korvataan osa, kunhan ne on reseptillä määrättyjä ja ne kuuluu siihen korvausjärjestelmään. Siinä on myös se vuosittainen maksukato. Ahaa, miten se toimii? No kun sun lääkekulut ylittää sen katon vuoden aikana, niin sen jälkeen sä maksat loppuvuoden lääkkeestä vaan tosi pienen omavastuun. Okei, hyvä systeemi. Miten sit, jos pitää matkustaa hoitoon, jos asuu vaikka kauempana? Joo, myös niistä sairaanhoitoon liittyvistä matkoista korvataan osa. Yleensä korvataan matkat sinne lähimpään hoitopaikkaan ja sen halvimman matkustustavan mukaan. Siinä on tietty omavastuu myös. Ja sit vielä yksi juttu. Kela tukee myös sitä ennaltaehkäisevää työtä. Eli se osallistuu työnantajien ja yrittäjien järjestämän työterveyshuollon kustannuksiin. Aivan, työterveyshuolto.
Se on tosi tärkeä osa sitä työntekijöiden työkyvyn ylläpitoa. Eli aika kattava paketti kaiken kaikkiaan. Sairauspäivärahaa, lääkärikuluja, lääkkeitä, matkoja, työterveyttä. Mitä tämä sitten niinku ihan käytännössä tarkoittaa sulle, kuulija? No, se tarkoittaa sitä, että jos sä asut Suomessa tai tiettyyn ehdoin työskennellet täällä, niin sulla on olemassa lakisääteinen perusturva, jos sairastut tai sattuu tapaturmaa. Tämä järjestelmä ei tata ihan kaikkia kuluja 100%, mutta se vähentää sitä taloudellista taakkaa tosi paljon ja varmistaa sen, että sä pääset tarpeelliseen hoitoon. Eli semmoinen turvaverkko. Juuri niin. Tämän perusrakenteen kun tuntee, niin se auttaa sua toimimaan terveyspalveluissa ja ymmärtämään, mihin sä oot oikeutettu. Se on osa sitä suomalaista yhteiskuntasopimusta, jossa me yhdessä turvataan toistemme terveyttä. Kiitos tosi paljon tästä. Oli kyllä selkeä ja kattava läpikäynti. Tämä Kelan sairausvakuutus on aikamoinen kokonaisuus, mutta nuo perusperiaatteet tuli nyt hyvin selväksi. Tosi keskeinen osa tätä meidän systeemiä. Juuri näin, ehdottomasti. Ja hei, voisitkin vaikka itseksesi miettiä, miten tämä Suomen malli, missä Kela korvaa osan yksityisistäkin palveluista ja maksaa päivärahaa, niin miten se vertautuu muihin systeemeihin, mitä sä tunnet? Vaikkapa jossain muualla maailmassa tai malleihin, jotka keskittyy vain julkiseen puoleen. Mitä vahvuuksia tai ehkä heikkouksia sä näet tässä Kelan roolissa? Erinomainen pohdittava kysymys. Ja tosiaan, jos just tällainen sisältö, mikä liittyy sosiaalilääketieteeseen ja terveydenhuollon systeemeihin ja säädöksiin, kiinnostaa sua enemmänkin, niin kannattaa harkita lääkärille soittolistan ja YouTube-kanavan tilaamista. Toivotetaan sulla antoisia opiskeluhetkiä ja tsemppiä kaikkiin tuleviin koitoksiin ja tentteihin.